Offroad-suunnistuskauppia kaudella 2022 tukemassa Mikkelin Romu ja sähköhuolto Ari Tuomi. Kausi oli suunniteltu 5 kilpailulle, mutta kuinka sitten kävikään? Sarja alkaisi Turaoffilla, joka ajettaisiin helmikuussa talvikilpailuna. Juupavaara uutena paikkana vähemmän lumen kilpailuksi huhtikuulle ja Oulutsoneen toukokuulle kokeilemaan, miten suo kantaa. Tähän väliin kesätauko, kunnes syyskuussa jatketaan Stonehillissä kivikon parissa. Ja sarjan päätös ajetaan totutusti Mikkelin sekalaisessa metsikössä lokakuussa. Aluevirasto oli kuitenkin sitä mieltä, että Turaoffia ei ole syytä järjestää, ja Juupajoella havaittiin, että lunta on vähintään riittävästi, ja Oulutsoneessa on liian hyvä keli, joten siirrytään Sotkamoon. Hätäisimmät jo voivat kuvitella, että nyt ollaan uuden urheilulajin äärellä, eli ajosiltojen auringonoton SM-finaalissa. Tervetuloa kuitenkin seuraamaan koostetta maastoautosuunnistuksen kauden 4. kilpailusta. Kesätauko on vietetty autoja rakennellen ja uusia juonia punoten. Sarja jatkuu Sotkamon hyvin vaihtelevissa maastoissa. Kaikkea mahdollista löytyy, aina pohjattomasta suosta kuivaan kallioon. Kilpailun pääsponsorina toimii KTR Urakointi ja metsäkonepalvelu MKP Huusko. Kilpailun järjestävänä seurana Offroad Kainuu ry. Sää tuntuu jälleen kerran suosivan, vaikka pilvet ovatkin hetkittäin hyvin kohdillaan. Jokainen tiimi valmistautuu starttiin omalla tavallaan, toisille riittää, että auto laitetaan käymään ja lämpeämään. Toisille sitten on starttirivissä riittää omaa hommaansa. Esimerkiksi vaikkapa Temmi-tiimi juniori tässä kaasutoholla kirkastaa ikkunaa. Autolle on sattunut pieni kuljetusvahinko ja pressun kulma oli ajon aikana hakannut muoviseen tuulilasiin. Näkökenttä on muuttunut uskomattoman sameaksi. Näin on startattu 14 tunnin kilpailuun. Ensin lähtee rivistosta pienillä, isoilla renkailla ajamalla siirrettävät autot ja mönkijät. Trailerilla siirrettävät lähtevät heti näiden jälkeen. Heti aluksi siirrymme Haasianvaaran takakulmaan. Pienehkölle suoalalle on järjestäjä asettanut rasteja 8 kappaletta. Vetisimmistä rasteista on luvassa lähes 100 pistettä jokaisesta. Paikalla ensimmäisten joukossa on saapunut pikkupyöräisten Rossler Racing Team Kippo Susukilla. Kuten myös numerolla 175 avoimen luokan Team Jimmy Susuki Jimmyllä, verkkoista etenemistä tarjoilee myös punaisella Susukilla liikkeellä oleva Temmi Team Junior. Ihan jokaisessa kilpailussa ei pääsekään näkemään maa-ankkurin käyttäjä, hyvinhän tuo näyttää toimivan. Team Jimillä ei maankuria ole varustuksessa, joten parasta on pysytellä ramppien avulla pinnan yläpuolella. Suplauta on kyllä niin eilispäivän juttu. Rossler Racing Team Suzukissa olevat pienet renkaat aiheuttavat omaa ongelmaansa, ja parasta onkin pelata tässä vaiheessa kilpailua varman päälle. Ramppia renkaan alle jo pitkä vinssaus tukevasta pisteestä. Numerolla 69 paikalle seuraavaksi mönkijäkaksikko tiimi Kura. Ajoneuvoina kahdesti Honda 500.
Kevyemmällä kalustolla eteneminen on suoraviivaisempaa raskaisiin autoihin verrattuna. Tämä kilpailu ajetaan niin sanotulla originaaliluokan säännöllä, eli riittää, kun tiimi saa vain toisen mönkijän rastille. Mönkijöiden rastikuvat ovat hieman autojen vastaavia poikkeavat, ja kuvassa on esimerkiksi nähtävä, että rastia ajetaan joukkueena. Isopyörästäjän tiimiprojektilla on kova pyrkimys rastilta pois, mutta arvatkaapa missä on taas se kantoja vielä ylämäkeen. Kummeet Offroad Team saapuu sivureitiltä odottelemaan yleisöalueen aukeamista. Pienellä lisäodottamisella alueen ulkopuolella rasteille ehkä olisi päässyt jopa tietä pitkin ajamalla. Tämmöinen helppo ja nopea reitti ei toki kuulu laisinkaan lajin luonteeseen, joten erehdys on täysin ymmärrettävä ja hyväksyttävä. Eikä tästä pidä tehdä erikseen sen suurempaa numeroa ollenkaan. Mönkijätiimin vire demonstroi samaan aikaan, että kalustovalinnalla on merkitystä. Reunasta ehtii vielä helpon rastin noutamaan, ennen kuin yleisöalue aukeaa. Kellon käydessä tasan 12, hieman metsäreittä ja nähty äli ohjastetaan rastille numero 242, josta pisteitä 99 ja rastin kuvaus kalta. Pehmeältä siirrytään sujuvasti kuivalle kalliolle ja perien kohdalla osuvien kantojen väistely vaihtuu tarkkaan renkaiden asetteluun kiville.
Samaan aikaan kivikossa ison luokan pikkumusta etenee hyvin määrätietoisesti. Auto ei takuulla ole kilpailun etevin eikä nokkelin suorilla akseleilla. Ja vakion oloisella moottorilla näin siitä kuitenkin mennään ylitse, että heilahtaa. Mönkijätiimi nakertajat nakertavat itsensä kuudesti vetävällä mönkijällä ja kivisellä yleisörastille. Mukana on hyvin kirjava joukko erilaisia ajoneuvoja. Pienipyöräisessä ajaa kilpaa myös rinnakkain istuttava tiimi Rapakon Can-Am Mavericks. Kilpailussa oli ajoneuvoissa GPS-seuranta, eli kilpailun ajan järjestäjä yleisö pystyivät kännykällä seuraamaan kilpailijoiden etenemistä. Tässä hieman havainnekuvaa seurannasta yleisöalueelta, ja seuranta pyörii tässä huomattavan nopeasti. Eli helikopteriluokkaa ei ole vieläkään tässä lajissa. Seuraava kilpailijapari jaksolle, ei kun siis vierekkäisille rasteille, mönkijöiden Team Vire ja isopyöräisten Pikkumusta. Se on tuo mönkijällä rastin hakeminen huomattavan nopeata, kun on tekemisen meininkiä joukkueella. Tämä kaksikko voitti luokkansa lähes 2000 pisteen erolla toiseksi tulleisiin. Seurataanpa hetki suorituksia. Asist Tvoo ja autona Suzuki Punainen. Hyvää perussuoritusta tässä tehdään. Joukkueessa vain kaksi henkilöä. Joukkueen lukumäärää ei autoilla ole sinänsä rajoitettu, muuten kuin paljonko on rekisteröittäessä istumapaikkoja ja turvavöitä. Suzukihan on 4 hengen SUV.
avoimen luokan Ronkainen Group on saapunut kivikkorastille, ihan rastin noutamismeiningillä. Nyt on kuitenkin käynyt niin, että isopyöräisten Team Mönkkäri ja Top Blondi on päästänyt portaalipoksistaan viimeisen narauksen ulos. Takarenkaaseen kohdistuessaan tämä aiheuttaa oikeastaan nelipyörän halvauksen koko autolle. Tämä on kaikkien etujen mukaista, että kanssa kilpailijaa autetaan. Blondi pois tieltä, ja pienellä yrityserehdysmenetelmällä rasti saadaankin noudettua varsin mallikkaasti. Eiköhän kivet jo riitä, siirrytään siis kantojen pariin. Isopyöräisten Team Ruuti sussuki impalla. Näyttää mallia, kuinka rasteja haetaan. Irti vaan, Topi! Nyt on rastit noudettu, sieltähän sitten pitää myös päästä takaisin ihmisten ilmoille. Eli se tavallinen offarin ongelma, eihän tässä mitään vinssejä tarvita ja vaikka tarvittaisiinkin, niin en takuulla vinssaa. Kyllä se on nyt vaan hattu kouraan ja kuusivetoinen mönkiä vinssiankuriksi laitettava. Mikäs siinä vilahti?
Rastimetsikköön saapui toiseksi luokassaan tulleet Team Nakertäät. Ei kun kipitetään perään tutkimaan, mikä märkä vesistökuusien alla odottaakaan. Ei se ole sen kummallisempaa kuin Honda ojaan ja kovaa ajoa. On muuten suu ojaksi kummallisen kantava pohja. Rasti on haettu ja 34 pistettä on tosiasia. Ratamestari antanut kuvaukseksi peräreikä. Ei tainnut ratamestari huomata, että peräreijästä voidaan ajaa Hondalla läpi. Penkan päälle haettuin rastien päälle vielä 15 piste käännös ja ojan toiselle puolelle hakemaan loput. Takaisin vesistöä ja viin sillä vastapenkalla. Mitä pienet edellä, sitä ei niin suuri kalusto perässä. Pikkumusta laskeutui ojaan niiltä kohdilta, kuin ratamestari on lippusiimalla ajatellutkin. Kiven päältä laskeutuminen on niin jyrkkä, että takavinssillä pitää hieman pitää vastaan.
ihan jo turvallisuudenkin ja kalustovaurioiden estämiseksi. Ei se olekaan niin helppo vaan saada kaikki neljä rengasta ojaan samaan aikaan. Etuvinssillä pitää hieman sitoa nokkaa alas, ettei satu mitään yllättävän nopeaa keikahdusta. Huomattavan paljon vaaditaan automiehistöltä työtä rastin noutamiseksi, mutta lopulta saadaan auto peruutettua kuitenkin perereikään, mutta pikkumusta ei mahdu missään tapauksessa lävitse. On tietää, että se joutuu vielä maksamaan, että ei tätä hankastaa. Sitten vaan eteenpäin ja kohden samaa kallion päällä olevaa rastia, jonka nökörtäjät juuri hetki sitten hakivat. Tässä ajava Little Black oli luokkansa ehdoton valtias, 2000 pisteen erolla seuraavan. Pistemäärällä 6673 auto olisi sijoittunut avoimessa luokassa toiseksi. Kilpailussa kaikki jäävät samoista rasteista.
Näin saapuu auto kiven päälle rastille ja taas on minun aika kiittää katsojia. Etenkin jos tänne asti maltoitte ja ei muuta kuin kamerakohden seuraavia kilpailuita. Seuraavaksi vuorossa palkintojen jako. Tiim Suonsilmä, pisteellä 3394, Reijo Perälä, Merja Perälä, Anssi Perälä, Mika Salmeen. Ja takkereillekin jo lähtee. Ja ykköseksi Rossila Racing Team, pisteellä 3948, Tuure Ruhanen, Janne Björninen, Ville Vitikainen. Joo. Isorenkaisiin kolmanneksi Tiim Mönkkäri auto Blondi, Tuomas Brittinen, Janne Ohtonen, Juho-Matti Brittinen, Riku Oulujärvi pisteellä 2644. Team Ruuti pisteellä 4671, Pasi Arveli, Janne Sormunen, Popi, Papiniemi, Mika Ahovainio. Hyvä. Janne Siikarla, Ville Kaivonen, Sami Kurtti, Riikka Alenius pisteellä 6673. Avoin luokka, kolmanneksi Team Jimmy, pisteen 5751. Tomi Vuorijärvi, Niko Vuorijärvi, Terho Vuorijärvi. Toiseksi Ronkainen Group pisteellä 6366. Tommi Ronkainen, Teemu Ronkainen, Aapo Müller. Junior pisteellä 6784, Jami Hämäläinen, Jimi Hämäläinen, Janne Härkänen. Sitten ATV, kolmanneksi Vanet Porvis, 3923 pistettä, Jussi Huhtanen, Harri Mikkonen. Toiseksi nakertajat, pisteellä 8042, Kari Kuuttila, Janne Leppänen. Ja voittajana
HTV Team Vire, Renne Häyrynen, Ville Korhonen pisteellä 19815. Ei muuta. Kiva kun osallistuitte ja ensi kerralla taas. Kiitos. Offipalsta.com